Mitä se kuulit? Eli sitä haistettiin paljon yli, mutta... No, katsotaan, ei muuta kuin onneksi olkoon Leppänen tästä, ei muuta kuin seuraavaan eri ja huomiseen finaali kohti ja Leppänen tosiaan leen, mutta niin kuin kuultiin sieltä kuskin silmiin, niin olisi voinut jopa heittää siihen kokeilla yhä. Itä 4 gladiaattori sapissa tämä homma. Mika Niskavaara, Kaisa Eiristö, Jussi Kuil, millä tänään lähdetään liikenteeseen. Kierrosta. Yksi syttyy, toinen syttyy. Liikenteeseen Mika Niskavaara saa todella hyvänäköisen lähdön, niin myöskin Kaisa Eiristö, mutta Santtu Juntunenhan saa todella hyvännäköisen lähdön myöskin tuota siihen suoraan eteen niinsä turhaan lähtemään. Eiristöllä tietysti hän jollakin shifterillä lähtee paikattaa, mutta katsotaan nyt sitten mikä homma. Todella hyvä näköisen kaulan hyvän lähtön saa ansiosta tuossa ja Kaisa Eiristö toisena. Jussi Kuivakangas taitomas. No kyllähän tähän vielä saatiin jännitystä, nimittäin Niskavaara, Juntunen, Kuivakangas, Eiristö, Kaisa Eiristö on tällä hetkellä tuolla häntä päässä tulossa, koska onko hän nyt sitten jossain heittänyt spinnin tai jotain. Katsoitko Aleksi, minkälaisia renkaita oli näillä shiftereillä alla? Jotain häikkää siellä kyllä nyt Eiristöllä tuntuu olevan, koska hän jää todella paljon näistä kaikista muista. Jatkuuko nyt sitten tämä Joensuun epäonni Kaisalla tässä ja ei pyssy toimi niin kuin pitäisi tässä kohtaa. Niskavaaralla ei ole mitään hätää tällä hetkellä. Nyt sitten Santtu Juntunen ja Jussi Kuivakangas käy taistelua tuossa keskenään, että kumpi on tänään kakkonen ja kumpi kolmonen. Ja neljäntenä Kaisa Eiristö. Ja rata on kuivannut kyllä lähes kokonaan, niin ainakin nuo ajolinjat ovat tällä hetkellä puhtaat ja kuivat tuolta, joten ainoastaan märkää taitaa olla tuolla kolmosmutkassa, jos oikein näkee. Ja järjestys on Mikani tässä nämä neljä. Tämähän on aivan uusi luokka nyt sitten. Ei ole aiemmin ajettu, vaan on nyt sitten otettu uutena luokkana tänne muiden X30 autojen sekaan.
Ja nyt on kyllä jännittävä tilanne. Kaisa Eiristö saa tämän kaksikon nytten kiinni, joten alkaa Eiristöllä pikkuhiljaa kulkupuoli löytyä ja hän saa tämän kaksikon kiinni ja katsotaan nyt sitten kuka tänään tulee kolmanneksi ja vielä tässä olisi kuitenkin hiukan yli 7 kierrosta matkaa maaliin, eli Kaisa Eiristö tällä hetkellä neljäntenä ja hän on saanut Santtu Juntusen tuosta myöskin ja Jussi Kuivakankaa pikkuhiljaa kiinni, eli ajolinjat ovat nyt sitten tulta päin ja puita uuniin. Kun taas Santtu Juntunen ja Jussi Kuivakangas taistelevat tässä keskenään. Juntusella on hyvännäköinen meno päällä. Hän haluaisi tuosta nyt sitten Jussi Kuivakankaa saavuttaa ja pamauttaa ohi. Ja tämä tekee hyvää ainoastaan Kaisa Eiristölle, koska jos kahdestaan. Ja niinhän siinä alkaa pikkuhiljaa käymään. Että iskuetäisyydellä ollaan, joten kyllä tähän vielä saadaan pikku rilleri loppuun. Ja sieltä Juntunen kuittaa Jussi Kuivakankaa siitä. Kyllä se ainakin tänne katsottuna näyttää siltä. Ja nyt sitten onko näin, että Kaisa Eiristöllä on myöskin kohta iskun paikka siinä niskassa. Kyllä. Kyllä se järjestys nyt tällä hetkellä sitten on se, että Jussi Kuivakangas jätetään tuon kolmanneksi. Santtu Juntunen tällä hetkellä toisena ja neljäntenä Kaisa Eiristö, jolla on todella kova iskupaikka. Nyt siellä sitten Jussi Kuivakankaa selässä ja sieltä se ohitus tulee juuri näin. Nyt alkaa Kaisallakin löytyä tuo vauhti samalla tavalla kuten Kouvolassa. Joensuussa pieniä tekniikkamurheita, muun muassa vaihdevivuston kanssa sun muuta, niin nyt alkaa sitten Kaisella löytyä pikkuhiljaa tuo oma tatsi ja autokin alkaa toimia, joten nyt sitten on enää Santtu Juntunen edessä ja sitten olisi vielä Mika Niskavaara, jota ei varmasti tulla enää saamaan kiinni, kun hiukan yli 5 kierrosta on enää matkaa maaliin. Ja Mika Niskavaara saa kyllä ajalla aivan omaa rauhansa ja aivan omaa ajoaan tuolla tällä hetkellä, kun Kaisa Eiristö painaa. Hän painaa sitä Santtu Juntusen niskaa tällä hetkellä, että menee nyt siitä vaan tieltä. Kyllä minulla on tänään kovempi vauhti. Ja sieltä kun paikka tulee, kyllä. Santtu Juntunen menee tuolle vähän turha ulkoradalle ja siinä Kaisa Eiristö saa paikattua ja tekee nätin ohituksen. Ja nyt on Jussi Kuivakankaallakin mahdollisuus vielä kuittailla Santtu Juntusta tuosta edeltä. Joten tilanteet muuttuu. Mika Niskavaara, Kaisa Eiristö, Juntunen, Kuivakangas on tuo järjestys tällä hetkellä. Ja näin pääsee nyt sitten Juntunen ja Eiristö hiukan karkuun tuosta. Jussi Kuivakangas on tällä hetkellä jätetty neljäntenä. Ja mitä Aleksi sanot, minkälaisella rengastuksella siellä oltiin lähdetty liikenteessä? Kyllä, siellä kaikki sliksillä ollaan ja se oli ihan uutta sliksiä kaikilla. Selkeä homma ja niin oli. Kaikilla oli myös Mastersessa märäkeli rengas, mitä kävin tosiaan fiilistelemässä. Okay. Kyllä se vain niin oli, että tiissiposkia kaikkea ei uhtetunut siihen laittaa vähän kuivakelirengas. Ei mitään riskinottoa. Ei Vegasiin kannata lähteä. Mutta katsopas, Kaisa Eiristö sai todella huonohkon lähdön tuosta, koska joutui lähtemään osittain märältä. Ja tällä hetkellä noussut tuolta neljännestä jumbosijalta toiseksi, joten hyvä veto Kaisalta. Tulossa balsamia haavoihin niin sanotusti Joensuun jälkeen. Kyllä se näin. Kaisa Eiristön niskavara pamottaa siihen kilpailun nopeamman kierroksen. Ja Eiristö rupeaa löytämään vähän fiilistä siihen, niin, mutta siinä on kolmikko kumminkin aika mukavasti samalla vedolla, mutta Eiristö rupeaa pääsemään rytmiin päälle ja katsotaan Niskavaara. Kaisa Eiristö pamottaa kilpailun nopeamman kierrosajan. Kyllä. No Niskavaaralla ei toisaalta ole mitään hätää. Ei ole Niska vuorena, vaan Niskavaaran isäntä. Niin, mistä me tiedetään, mikä hätä hänellä täällä tuolla. Ei voi se yleensä. On sitten aivan uusi asia, niin. Siitä ei puhuta tässä kohtaa. Niskavaara vetää tällä hetkellä tuota letkaa ja tietää sen, että enää matkaa maaliin on se muutama kierros ja tietää, että alkuerien ykköspisteet olisi tässä tulossa hänelle, mikäli hän ei nyt sählä tätä aivan katastrofaalisesti. Ja tästä se lähtee vielä kaksi kierrosta matkaa maaliin ja laite toimii erittäin hienosti. Ja Eiristö, no Juntu tekee koko ajan kovaa työtä siinä. Ei päästä, Eiristö katsoo taakse, että eikö poika millään jää. Eikö poika millään jää taakse, mutta tässä Juntu repii raastaa koko ajan Eiristöä. Ja
Neitokainen joutuu tekemään ihan täyden päivätyö siinä niin, mutta kyllä siinä nyt muutama kymmenys on koko ajan niin kuin eroa noissa kierrosajoissa, mutta ei hevillä anna kyllä tuota kakkospaikkaa nyt. On kyllä tyylikkään näköiset nuo shifterit, siinä on menoa. Sellainen voima puhuu. Pam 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 pam. Okei, hyvä fiilis tulee tuosta. Just tässä mietittiin, että näitä kun olisi 20 mietit tuossa painamassa ja pörräämässä, niin tämä on niin kuin aivan huikealla jo. Tämä edelleenkin niin kuin todella siisti näköistä touhua. On, niin ja siinä telkkarinkin taakse, että jos kyllä. Siellä joku kotona miettii, niin tällainen laite jää mukaan. Ja kyllä. Tästä muutkin, jos tässä luokkavaihtoja miettii, joku seniorkuljettaja tai masterkuljettaja on kyllästynyt jo omaan vetoon, kun on 3 vuotta vetänyt shifteri alle. Kyllä, shifteri alle ja tänne vaan. Tämä on nimittäin todella makeen näköistä touhua. Pääsee Euroopan ykkösten kanssa ajamaan ja sitten uusien tulokkaiden kanssa. Kyllä, ja tässä on tunnelmaa. Ruutulippumies, se on peräkiven Jarkko tällä kertaa, niin hän on tuolla valmiina nyt sitten jo heiluttamaan. Backstone Jarkko siellä valmiina. Keksi näitä englanninkielisiä nimiä, Backstone, perä, no joo, ei lähde siihen sitten. Älä ota sitä toista peräsanaa. Peräsanaa siihen. Hyvä! Se ei ole hyvä. Niskavaara, Neck Danger tulee sieltä, niin ottaa tämän lähdön nimensä näin tyylikkäästi. Ja sieltä tulee Kaisa Eeristö, ottaa tämän lähdön. Kakkospaikan Juntunen antaa kyllä hyvän vastuksen siinä niin ja kolmanneksi sieltä niin ja katsotaan. Tässä voi tulla ihan mielenkiintoista vääntöä, kun rata kuivu. Ihan kun olisi näyttänyt siltä, että Kaisa oli todella tyytyväinen ainakin tuohon äskeiseen vetonsa. Alku meni miten meni, mutta sitten se vauhti yhtäkkiä löytyi, kun rata alkoi kuivaa. Niin vilkuttiko ruutulippumiehelle siinä kivasti? Kyllä. Silleen mukavasti, söpösti. Se on peräkiven viikko pelastettu saman tien. No. Pikku virttailu oli ruutulippumiehen kanssa siellä käynnissä. Jaha. Näin se on. Oliko meillä tässä jonkunnäköinen pieni tauon paikka? Hetkinen. Shifterit. Ei ole. BC. Mini. Ja sitten vielä X30 junior, senior. Sitten on vasta tauon paikka. Eli BC alkuerät otetaan tuohon vielä. Ensimmäiset BC alkuerät. Eli mini, junior ja senior. Ja sitten päästään tuohon itse taukohommaan. Viikko pelastettu saman tien. No. Pikku flirttailu oli ruutulippumiehen kanssa siellä käynnissä. Jaha. Näin se on. Oliko meillä tässä jonkunnäköinen pieni tauon paikka? Hetkinen. Shifterit. Ei ole.
BC, Mini ja sitten vielä X30 Junior, Senior, sitten on vasta tauon paikka. Eli BC, alkuerät otetaan tuohon vielä. Ensimmäiset BC alkuerät, eli Mini, Junior ja Senior, ja sitten päästään tuohon itse tauko hommaan.